Moikka! Ja tänään mä kuvaan tämmösen videon, kun mä avaan tämmösen. Mä ostin tän tänään kaupasta. Elikkä se on tämmönen. Ja joo, tästä seisovasta kisasta näkee heti, että se on feikki. Okei, eli avataan se nyt. Ottakaas pieni. Oh my god. Nää tippuu pois täältä. Apua. Tässä on niinku tämmönen. Oh my god, katsokaa tätä pientä söpöläistä. Oh my gosh. Cool. Tässä on tämmönen seisova kissa. Tästä saa ihan varmasti pään pois. Tämmönen. Tää ei edes pysy kunnolla pystyssä. Ärsyttävää. Tässä on tämmönen kamera. Wow. Ja kruunuja molemmin. Näin. Ehkä ne meni vähän toistepäin. Mä uskon silleen. Joo. Näin. Ja sit tässä on tää tän kissamme. Mut älkää sit please alkaako haukkumaan tai niinku sanomaan koko ajan, että tää on feikki. Koska täällä on vaan tommonen LPS-merkki. Sillä pitäisi olla niinku tämmönen, että se ei ole feikki, ja sit numero tuolla tassussa. Joo. Tää on ihan feikki. Sen näkee. Mäu! Mut mä oon aina niin paljon toivonut seisovaa kissaa. Ja tää ei edes pysy kunnolla pystyssä. Ärsyttävää. Kattokaa nyt. Se ei pysy kunnolla pystyssä. Itse jos mä tästä näin painan, sit se niinku melkein kaatuu. Mut joo. Mene pois. Mut joo, kiitos kun katsoit ja nähdään taas ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Moikka! Siis moikka! Tsik, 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 tsik. Tsik. Kiitos. Oliko se niinku siinä? No joo, mut kiitos kun katsoit ja nähdään taas ensi videossa. Moikka! Tilatkaa mun kanava ja painakaa peukut pystyyn jokaiselle videolle. Heippa!